Tervetuloa Iltalenkki-luennolle. Aiheena meillä tänään on, miksi niin moni elintapamuutos ei onnistu. Ja toivottavasti, jos et vielä ole liikkeessä, niin nyt sitten ovesta ulos ja lenkille ja samalla kuuntelemaan. Täällä äänessä Hirvosen Katri. Työskentelen Pokaalilla terveysliikunnan kehittäjänä. Koulutustaustaa on fysioterapeutin tutkinto ja ravintovalmentaja sekä tavoitteellisesti kilpaurheilusta on useamman vuoden kokemus. Ja täällä kanssani on sitten Riina Lapista. Haluatko esitellä itsesi? Joo, eli Jänkälän Riina, Lapin liikunta ry:llä terveysliikunnan kehittäjänä. Ja oikeastaan koko työurani tehnyt työikäisten hyvinvoinnin parissa. Eli myös fysioterapeutti löytyy tuolta koulutuspohjalta ja ravitsemushommia ja psyykkistä valmennusta myös paljon opiskellut. Yes. Mahtavaa, että Riina on täällä kanssani jutustelemassa. Ja Kiva olla. tarkoitushan meillä on herättää ajatuksia ja kannustaa tarkastelemaan sitä omaa toimintaa. Ja toivottavasti joku vinkkikin käytäntöön täältä löytyy. Ihan muutama keskustelun lomassa tämmöistä vähän teoriataustaa. Asiahan löytyy netistä pilvin pimein, vaikka sun minkälaista teoriaa ja tutkimustietoa siihen myö ei nyt yritetä sitä painotusta laittaa, vaan enemmän siihen nimenomaan ajatusten herättelyyn. Ja ylipäätään elintapamuutoksessa on kyse käyttäytymisen muutoksesta sekä uusien tapojen oppimisesta. Ja tavoitteen asettaminen on osa elintapamuutosta. Useinkaan ei riitä se, että tiedämme, mitä pitäisi tehdä tai syödä. Onnistunut elintapamuutos ei synny kerralla täydellisesti muuttamalla ruokailuun, liikunta- ja ajankäyttötottumuksia. Sen sijaan pysyvä muutos rakentuu pienistä, arjessa toistuvista teoista ja ajattelutavan muuttumisesta. Pysyvä muutos ei rakennu itsekurin tai tahdonvoiman varaan. Olisiko sinulla, Riina, jotakin ajatuksia näistä itsekurin tahdonvoiman varaan rakentuvasta toiminnasta? Joo, ja ehkä etenkin just tuosta, mitä sanoitkin, että se ei, tai että me tiedetään kyllä hirveästi niitä asioita. Ja se, että me tiedetään, niin varmasti kaikki voi jo todeta sen, että se ei riitä, koska muutenhan varmasti niin elintapa muutoksiin liittyviä haasteita meillä ei välttämättä silloin olisi, koska sitä tietoa varmaan niin kuin tässä yhteiskunnassa niin ongelma voi olla se, että sitä on jopa niin liikaa, että oikein tiedä, että mihin lähteisiin mun pitäisi uskoa, tai joka toinen viikko lukee, että älä syö banaania, ja joka toinen viikko, että syö banaania, niin sitä menee, niin kuin, sekin voi olla hyvinkin niin kuin kuormittavaa ja sekoittaa niitä omia ajatuksia. Kyllä. Mä ehkä itse niin kuin, uskon siihen, että semmoinen rehellinen keskustelu itsensä kanssa on monesti se, mitä ehkä me vähän niin kuin pakoillaan. Ja helpompaa on niin kuin tavallaan ajatella sitten, että nyt jos mulla ei ole sitä itsekuria tai jos mä en pysty kaikkea pistämään niin heti kuntoon, niin sitten mä en niin kuin onnistu siinä. Mutta että ehkä semmoinen niin kuin keskustelu itsensä kanssa, niin se on monesti mitä itse niin kuin omissakin asiakaskeisseissä on huomannut, että sitä tehdään mun mielestä liian vähän. Kyllä. Ihan olen samaa mieltä. Vähän siitä aasinsiltana ylipäätään pysyvästä elintapamuutoksesta, niin pysyvä elintapamuutos edellyttää sisäistä motivaatiota. Muutos onnistuukin yleensä parhaiten silloin, kun se rakentuu omista lähtökohdista ja etenee pienin arkeen sopivin askelin. Ja ylipäätään uusi tapa on helpointa omaksua, kun se on yksinkertainen, sidottu jo johonkin olemassa olevaan rutiiniin ja sitten se toistuu riittävän usein. Suunnittelu auttaa liikkeelle, mutta todellinen muutos syntyy vasta tekemisen kautta. Säännölliset pienet teot vahvistaa hyvinvointia ja luo vähitellen pysyviä tapoja. Uuden tavan juurtuminen vie yleensä muutaman kuukauden ja automatisoituminen kehittyy ajan myötä. Helppoja tekoja on helppo toistaa ja juuri toisto tekee muutoksesta pysyvän. Vähän samaa asiaa kuin mitä Riina jo sanoitkin.
Ja nimenomaan sit se, että kun sitä tietoa on paljon tarjolla, niin sit se, että mitenkä osata sieltä onkin se itselle kaikkein parhaiten toimiva. Miten näkisit tuon johonkin olemassa olevaan rutiiniin tai tekemiseen sidotun tavan muuttamisen, niin onko sulla siitä jotakin käytännön kokemuksia tai vinkkejä? Joo, mä monesti käytän semmoista toteutusaikomusta. Eli silloin kun me lähdetään tekemään niitä pieniä muutoksia, mikä monesti ehkä on se ongelma näissä elintapamuutoksissa, että meitä ei ole oikein malttia siihen, että me keskityttäisiin yhteen asiaan kerralla. Ja ehkä se hyväksyminen, että monesti se pysyvä elämäntapamuutos, niin se vie aikaa. Ja nimenomaan, että me lähdetään tekemään sitä pysyvää muutosta, eikä niin, että meillä on joku projekti, mikä nyt kestää 2 kuukautta tai mikä kestää puoli vuotta. Mutta se, että me lähdetään tekemään niitä pieniä juttuja ja rutiineja, niin monesti se, että me sidotaan semmoisen toteutusaikomukseen se, että me ei nyt mietitä, että mä nyt lähden lisäämään liikettä, vaan me pilkotaan se pienempi, että mä lisään sitä liikettä vaikka maanantaisin kello 17. Ja keskityn vaikka siihen, vaikka ensimmäisen viikon. Ja sama pätee kaikkeen, että jos mä sanon, että hei, mä haluan panostaa mun nukkumiseen, niin mitä se tarkoittaa? Siinä on tosi vaikea tarttua versus se, että mä alan nyt menemään joka ilta 10 minuuttia aikaisemmin nukkumaan. Niin sitten siinä on taas paljon enemmän tarttumapintaa. Ja mä uskon siihen, ja varsinkin aikaisemmassa työssä, kun olen tehnyt paljon yksilöasiakastyötä ja tosi paljon työikäisten elintapamuutosten parissa, niin siihen, että niin kuin siinä alussa mietittäisiin enemmän just sitä, että mistä me löydettäisiin taitoa harjoittaa sitä malttia ja sitä kärsivällisyyttä ja sitä tavallaan sietää sitä, että nyt mä keskityn vaan tähän yhteen pienen asiaan. Että mun ainoa tehtävä nyt, että mä saan tämän yhden tehtävän tehtyä ja sitä voimavaraa ja energiaa siihen yhteen asiaan, jolloin se on myös aivoille ja mielelle vähemmän kuormittavaa. Ei tule aina sitä maanantaita, jolloin alkaa herkkulakkoja 5 kertaa treenit viikossa ja 9 tuntia unta yössä ja 30 litraa vettä päivässä. Mielessä jo unohdettu. niin, nimenomaan. Ja se on ehkä mielenkiintoista. Monesti jos on tavallaan sellainen toimintamalli, että tai niin kuin taas omista asiakaskeissistä, niin ihminen osaa yleensä hirveän tarkasti selittää, että mä aloitan aina maanantaina ja mä jaksan tsempata. Nimenomaan, että mä aloitan kaikki muutokset. Mä muutan ihan kaikki maanantaina ja mä jaksan tsempata semmoisen viikon ja sitten tulee ensimmäinen repsaus, sitten mä aloitan uudestaan ja sitten mä jaksan 3,5 päivää ja sitten tulee, että ihminen osaa tosi tarkkaan ehkä selittää se oman toimintamallin. Ja monesti eka kysymys, mitä mä kysyn, on, että uskotko sä itse, että sä onnistut tässä elintapamuutoksessa? Ja yllättävän moni sitten naurahtaa, että en usko. Ja silloin me lähdetään keskittymään ekana siihen, eikä siihen, että nyt tehdään jotenkin vielä parempi saliohjelma tai vielä tiukempi ruokavalio, vaan enemmän siihen, että siellä voi olla tosi vahva toimintamalli, että on jotenkin itsekin ajattelee, että mä oon nyt tämmöinen, että mulla aina alkaa ja loppuu nämä projektit ja sitten mä aloitan aina maanantaina uudestaan. Ja mikä oli mielenkiintoista, että monilla asiakkailla se, että mä sanoin vaikka, että eka treenit on keskiviikkona. Ihmiset on silleen, ei voi, keskiviikkona ei voi aloittaa, koska se pitää maanantaina aloittaa. Keskiviikkona pitäisi olla jo valmista. Niin, että lähdettiin sillä tavalla rikkoon sitä, että ei nimenomaan siihen maanantaina laittaa hirveää painetta, koska sitten jos ihminen kokee, että nyt tiistaina tämä meni pieleen, niin sitten mä lopetan kaiken ja vedän ihan ranttaliksi ja sitten maanantaina taas aloitetaan uudestaan. Niin sillä jo vähän häirittiin sitä vahvaa toimintamallia, että ei aloiteta vaikka keskiviikkoa. Joo. Onko se sitten samalla semmoista minäpystyvyydenkin harjoittamista tai herättelyä? Kyllä se varmasti on. Joo, ja nimenomaan sitä niiden uskomusten rikkomista. Että lähdetään just kyseenalaistamaan sitä omaa ajatusta siitä, mikä voi tiedostamatta. Kun mäkin kysyin asiakkaalta just tätä kysymystä, että uskotko sä, että sä onnistut tähän. Ihminen itsekin vähän hämmentyy, että en mä ole ikinä ajatellut, että
ajatellut tätä asiaa ja kyllähän mä niin siellä syvällä mielessä mietin, että no en tule onnistumaan. Niin sitten kun sitä lähdetään muuttaa, niin sitten siellä se oli monesti niin semmoinen, mistä lähti sitten isommat pyörät niin pyörimään, kun lähdettiin muuttaa sitä, että kyllä tässä voikin onnistua. Ja ihminen alkoi itsekin uskoa siihen. Minkälaisia keinoja siihen sitten on löytynyt, että millä se niin kuin, usko siihen omaan onnistumiseen löytyy? No, ehkä se on sitten lähtenyt siinä, että se ihminen, että ollaan alettu tekemään asioita eri tavalla. Just tämä, että vaikka tiistaina olisikin tullut nyt joku repsahdus, niin ollaan työstetty tavallaan sitä, että siitä pääsee yli. Ja sitten keskiviikkona taas jatketaan niillä niin kuin omaa hyvinvointia tukevilla rutiineilla. Et jotenkin se ajatus siitä, että mä en voi tässä nyt epäonnistua. Kun ihminen luopuu siitä, niin mä koen, että se on varmasti semmoinen, mikä myös minäpystyvyyttä ja niin kuin luottamusta, sitä painetta tavallaan, sitä tekemistä on vienyt pois, kun vie se ajatus pois, että et sä voi epäonnistua tässä. Että tämä ei ole niin kuin semmoinen juttu, että joko niin kaikki menee oikein tai sitten kaikki menee tosi väärin. Tai jos on joku tämmöinen niin kuin heikompi päivä ja tulee nukuttua vähemmän tai juuttua vähemmän vettä, niin se oli semmoinen päivä ja huomenna on sitten taas päivä. Kuulostaa järkevältä ja maanläheiseltä lähestymistavalta. Muutama summaus noista. Vähän oli jo puhe siitä, että heti kaikki pitäisi saada valmiiksi mielellään siihen keskiviikkoon mennessä. Ylipäätään mitä siihen elintapaan muutokseen liittyy, niin usein ihmiset etsii niitä valmiita dieettejä tai liikuntaohjelmia, mutta sitten tosi nopeasti huomattaa, että niiden noudattaminen ei olekaan yksinkertaista. Eli se pelkkä tieto, mitä pitäisi tehdä, ei riitä, niin kuin on jo todettu. Uuden vuoden lupaukset, kevään kesäkuntohaasteet tai syksyn kilojen karistaminen päättyy usein siihen, että vanhat tavat palaa nopeasti. No tästä tulee vielä myöhemmin lisää pohdintaa. Moni tavoittelee pysyvää painonhallintaa, mutta päätyy menetelmiin, jotka tuottaa vain hetkellisiä tuloksia. On tärkeää luopua ajattelusta, että kyseessä on lyhytkestoinen kuuri. Elämäntapamuutos on jatkuva prosessi, toimintaa, jota jatketaan pitkällä aikavälillä. Eli summa summarum, just mitä tuossa jo äsken sanoitkin. Pysyvän muutoksen tarvitaan pelkän ravitsemus- tai liikuntatiedon lisäksi ymmärrys omasta mielestä ja sen tavasta ohjata käyttäytymistä. Tämä tieto auttaa rakentamaan kestäviä arjen valintoja. Tämä on mahtavaa, että niin kuin sanoit nämä ensin ja sitten nämä tulee tälleen. Näin tämä asia on. Avain onnistumiseen löytyy usein työstämällä omia arvoja, tunnereaktioita ja uskomuksia, eli pohtimalla, mikä elämässä on itselle tärkeää, miten tunteet ohjaavat toimintaa ja mitkä ajatukset voivat rajoittaa muutosta. Kyllä. Dialla sama asia, mitä käytännön elämä jo on osoittanut. Kyllä, ja ehkä just tuo että niin kuin, että jos on vaikka se tulee se fiilis, että mä haluan tehdä tämä elintapamuutoksen, niin miksi haluaa tehdä sen? Mitä niin kuin siellä niin kuin pohjalla on? Ja ehkä myös tätä, mitä mä sanoin siinä, että se keskustelu itsensä kanssa, niin mitkä on ne arvot? Että jos sun oma, niin kuin, tosi monen suomalaisen yksi tärkeimmistä arvoista on vaikka terveys, niin sitten mä monesti niin kuin mietin niin kuin omallakin kohdalla tätä, että miten tällä hetkellä siinä omassa arjessa se terveysarvona näkyy. Ja sitten jos itsestä ei niin kuin pidä huolta tai niin kuin omalla kohdalla vaikka, että jos on vaikka töissä paljon kaikkea, niin sitä niin kuin huomaamatta se itsensä priorisointi niin kuin menee koko ajan sinne hännille ja sitten ihmettelee, että miten tässä niin kuin on näin huono olo. Ja miten niin kaikki ärsyttää ja on niin vaikeaa, niin silloinhan se on niin hyvin semmoista omien arvojen vastaista käyttäytymistä. Jos mä niin allekirjoitan sen, että se terveys on mulle tärkeä arvo, niin taas se, että niin kuin moni sen sanottaa vaikka omaksi arvoksi, niin sitten taas se rehellinen pohdiskelu, että millä tavalla se arvo näkyy siinä mun arjessa tällä hetkellä. Niin tämä on ollut jotenkin monille semmoista silmiä avaavaa, kun ihminen on sanonut, että no eihän se näy. Eihän se nyt vähän aikaa näkynytkään. Ja sitten siinä monesti joutuu niinku sitten
sitten niin kuin jotenkin haastaa ja kyseenalaistaa ehkä niitä omia toimintamalleja ja omia valintoja. Että taas ehkä niin kuin omasta elämästä esimerkki, että silloin kun jos mä oon vaikka tosi väsynyt aamulla, ihan superväsynyt aamulla, niin silloin se, että mä niin kuin syytän siitä täysipuuta tai puolisoa tai niin kuin jotain niin kuin muuta kuin sitä, että mä käyn keskustelua itteni kanssa, että se, että jos mä oon nyt tehnyt sen päätöksen, että mä oon ollut 10 illalla väsynyt, mutta sitten 11 mä vielä katson somesta, että ketähän on uudessa Marjussille Morsian kaudessa, niin silloin mä en voi, niin kuin, se ei ole kenenkään muun kuin omaa vikaa, että miksi mä oon väsynyt sitten seuraavana aamuna. Niin tätä mä joudun niin itteni kanssa tosi paljon tekemään. Että hei, nyt jos mä teen vaikka sen illalla sen päätöksen, että mä menen sen puhelimen kanssa sinne sänkyyn, niin sit mä en voi ihmetellä seuraavana päivänä, että miksi mä oon niin väsynyt. Ja se on välillä, niin kuin, se on niin kuin ärsyttävää, eihän se on niin kuin kivaa niitä keskusteluja aina itse kanssa käydä, mutta mä koen, että siinä on niin kuin se, silloin jos puhutaan semmoisesta tilanteesta, semmoisesta niin kuin henkilöstä, kellä on itsellä voimavaroja muuttaa niitä. Eli tämä, jos sulla on työuumus, niin joku sanoo, että no nyt alat vaan niin kuin, menet aikaisemmin nukkuun ja hengittelet metsässä, niin se ei auta, silloin tarvitaan ulkopuolista apua. Mutta jos on ihminen, joka pystyy, kellä on vielä voimavaroja itsellä vaikuttaa niihin hyvinvointia tukevia asioita. Tuo on varmasti tosi yleinen haaste nykytyöelämässä ja nykyyhteiskunnassa, että sen vaikka just niin kuin olevinaan se on arvo tai tärkeä, mutta sitten se ei kuitenkaan loppupeleissä näy siellä käytännön toimissa. Niin. Ja toisiahan on hirmu helppo syyttää kaikesta. On, ja tai ympäristöä, tai niin se on helpompaa. Ja se on tietyllä tavalla, ihminen tekee sitä myös tiedostamatta. Että siihen voi, että se voi olla tosi, tavallaan se hyvinvointi aiheena voi olla tosi semmoinen sensitiivinen. Siihen voi liittyä siis paljon traumaa tai semmoisia kipeitä asioita, niin sehän on aina helpompi sitten hakea se syy jostain ympäristöstä tai sitä täysipuusta tai siitä puolisosta. Kyllä. No ylipäätään niin siirrytään seuraavana tavoitteen asettamiseen, joka sitten siihen elintapamuutokseen hyvinkin tiiviisti liittyy. Tavoite ylipäätään on sellainen, että se ohjaa tekemistä ja ihminen on luonnostaan sellainen, että se pyrkii luontaisesti kohti jotakin tavoitetta. Ja muutoksen yhteydessä voi olla yleensä tarpeen asettaa sekä lyhyen että pitkän aikavälin tavoite. Miten näkyykö tuo tavoitteen asettelu sinun asiakkaissa, että onko siellä niin kuin paljon sellaisia ihmisiä, joilla on niin kuin tosi kunnianhimoiset tavoitteet, että on vaikka nyt tammikuussa ensimmäistä maanantaina aloitetaan ja kesän mennessä pitää saada -25 kiloa, että ollaan kesäkunnossa? On, ja se on niinku hauska, tai ei se hauska, se on mielenkiintoista ehkä, että miettii vaikka tuossa aikaisemmassa työssä tosiaan, missä tein enemmän niinku yksilöasiakastyötä, ja on tietyllä tavalla tuossa niinku hyvinvointiskeneissä ja siellä maailmassa ollut niinku 15-vuotiaasta asti niinku, mukana, niin tämä on sellainen asia, mikä hirveästi ei ole muuttunut. Eli edelleen niin ihmiset asettaa niin tosi isoja tavoitteita niin tosi pienelle niin aikavälille. Ja sitten siinä vähän jo, niin kuin, että ollaan valmiita tekemään niin kuin, mitä vaan, jotta niin kuin, jopa sen oman niin hyvinvoinnin ja sen niin kuin, psyykkeen kustannuksella, että ollaan niin valmiita tekemään mitä vaan, että, siinä, niin kuin, että kesään mennessä nyt ollaan niin kuin, tiputettu vaikka sen verran painoa. Ja mä en ihmettele sitä, koska se on tavallaan, sehän niinku, se on semmoinen niinku, varmasti, niinku, että se liittyy niinku syvemmin meidän kulttuuriin ja se on niinku näkynyt semmoisella tietynlaisella, niinku, että näinhän tämä tehdään ja näinhän näitä, aina haetaan sitä kesäkuntoa ja niinku, se tulee niinku, vaikka mediasta ja joka ihmiset on jotenkin ajatellut, että tällä tavalla tämä toimii. Ja sitten ehkä se, koska tästähän niinku, tällä tavalla tästä saadaan jotenkin paljon niin myös mediaseksikkäämpää, että eihän kukaan ikinä laita niin uutisotsikoita, että
että keskity pieniin asioihin ja yksi asia kerrallaan, vaan siellä on just näitä kesäkuntoon otsikoita. Kyllä. Että kyllä tämä näkyy, ja tätä paljon niin puhutaankin, ehkä enemmän vielä myös, että on hyvä, että on niitä tavoitteita, mutta että se fokus ei ole niin liikaa, vaan siinä niin yhdessä isossa tavoitteessa, kyllä. vaan enemmän, että mitä kaikkea niin tapahtuu siellä niin matkan varrella. Kyllä. Ja sehän voi, tai menee monesti myös silleenkin, että jos se on se iso pitkän tähtäimen ultimaattinen pyrkimys se, että se on vaikka se -25 kiloa, niin sitten se, että siellä on niitä semmoisia välietappeja, niin sitten se todennäköisesti myös ruokkii sitä motivaatiota jaksaa painaa kohti sitä niin kuin lopullista päämäärää. Kyllä. Tarviiko sinun sitten, jos on tämmöisiä niin kuin isoja, olipa se nyt sitten se painonpudotus tai joku muu tavoite, niin tarviiko sinun miten usein sitten ihmisten kanssa miettiä tämmöisiä lyhyen aikavälin tavoitteita, ehdotella, että mites jos oletko miettinyt tämmöistä tai tämmöinen voisi olla hyvä? Onko se semmoinen, minkä ihmiset helposti ostaa siihen muutoksen tueksi? Kyllä niin sitten kun siitä on niin ehkä keskusteltu niin kuin enemmän ja monesti just näissä niin kuin, vaikka elintapamuutosasiakkaillekin, niin se keskustelu on niin kuin, tosi paljon tärkeämmässä osassa monesti entä se, että minkälaiset ohjeistukset mä vaikka kirjoittaisin sinne salille tai siihen ruokavalioon. Niin, ja monesti niin kuin, se, että ne päätökset, mitä niin sillä päivän aikana tekee, että siellä olisi niin aina se jotenkin mielessä, että miksi, että nyt, että jos mulla vaikka taas käytän itseäni myös tässä paljon esimerkkinä, mutta vaikka se, että mä oon tosi paljon mukavampi ihminen itselleni ja muille, jos mä nukun sen 8 tuntia yössä. Ja aina kun mä lähden niin liisimään siitä, niin mä aina pysähdyn sen päivän aikana jos, niin sen kohdalle, tai illan aikana, että no niin, nyt tässä on se, niin kuin, että nyt mulla on 2 vaihtoehtoa, että nyt mä joko menen nukkumaan aikaisemmin tai sitten mä jatkan valvomista. Ja sitten mikä se on se, että miksi mä haluan vaikka panostaa siihen uneen, on se, että mulla on kivempaa ja mun läheisillä on kivempaa. Niin mä pysähdyn niin joka päivä sen niin niiden päätösten ääreen. Eikä välttämättä niin, että aina on se, se iso tavoite siellä mielessä. Että se on hyvä olla se iso tavoite, mutta että mitä mä teen vaikka päivittäin sen eteen, että mä menen sitä tavoitetta kohti. Ja se on ehkä helpompi siinä tilanteessa, sit, kun se tulee, havaitsee, että nyt on se tilanne, että pitää valita, että mennäänkö kohti vai mennäänkö takaisin siihen entiseen, niin se voi olla, että kun se on joku tommoinen tavallaan helpommin saavutettava, niin sit se on helpompi myös tehdä se päätös, että mennään sinne tavoitetta kohti. Niin, ja taas se nousee se, niin se pysähtyminen ja keskustelu niin itsensä kanssa. Että nyt tässä on nyt se hetki, milloin mä vaikka olen tottunut, että mä tekisin vaikka sen huonomman valinnan. Niin, että ennen kuin mä teen sen, koska se on monesti semmoista niin automatisoitua. Kyllä. Se on se opittu tapa. Niin, se on niin, että me ollaan vaikka totuttu siihen, että mä iltaisin vaikka makaan siinä sohvalla. Ja totta kai me aivot hakee sitä turvallisuutta siitä, että asiat menee samalla tavalla. Niin meidän pitää niin kestää ehkä sitä, että se tuntuu niin jotenkin ouolta, että kun mä en menekään siihen. Ja siitä saattaa tulla varmastikin sitä vastustusta, niin se pitää tavallaan, että nyt mä niin kuin, tietyllä tavalla käyn keskustelua, mutta tietyllä tavalla en myöskään liikaa mieti, vaan toimin. Että vaikka tämä nyt tuntuisi ouolta tai ärsyttävältä, niin mä en niin mieti, että mä vaan niin lähden. Kyllä. Ei tule semmoista niin kuin yliajattelua tai ylianalysointia siihen. Niin. Kyllä. Hei, tähän on hyvä pysähtyä nyt ja antaa tähän semmoinen ensi viikkoa varten tehtävää, että onko siinä omassa toiminnassa jotakin, minkä tunnistaa, että nyt on niin kuin se valinnan paikka, että nyt joko niin kuin voi mennä eteenpäin tai voi mennä siihen entiseen opittuun, jota ehkä saattaa haluta sitä muuttaa. Me jatketaan tästä ensi viikolla tavoitteen asettelemisesta ja toivotaan hyviä ajatuksia itsensä kanssa. Just näin. Hyviä keskusteluja itsensä kanssa. Positiivisia. Just näin. Hyvä. Jatkamme. Yes.